mun huoneelle koputettiin. Mä olin kipeänä silloin, mä olin muuten ollut joka päivä sukeltamassa, en sinä aamuna päässyt ja enkä päässyt myöskään ovelle sit nopeasti avaamaan sitä ja oli vähän, että kuka siellä koputtaa ja tuli uusi koputus, hirveän hätäinen. Ja sitten mä ajattelin, että no nyt täytyy kyllä mennä avaamaan ja kun mä menin avaamaan oven, niin mä näin, että siellä pitkällä jo juoksi mun äiti ja mä huusin perään, että äiti, ja se kääntyi ja katsoi mua ja sanoi, että jotain kamalaa on tapahtunut, että missä pikkutytöt on. Eli mun siskon lapset, jotka oli mukana, heti tulee tunteet tästäkin jo pintaan. Niin sitten mä niin kun lähdin siitä meidän äidin perään. No pikkutytöt oli onneksi oli vielä huoneessaan, että mitään ei ollut tapahtunut, ei ollut rannassa. Ja menin sinne rantaan ja heti näin, että nyt on niin kun ihan täys kaaos päällä. Ja hyvin pian sen jälkeen lähetin Suomeen tekstiviestin, jossa kirjoitin, että jotain kamalaa on tapahtunut, iso aalto on pyyhkäsyt tämän rannan yli, ainakin paljon loukkaantuneita kuolleista en tiedä. Kun mä itse ryhdyin odottamaan sitä, että kello olisi niin paljon, että tietäisin, että uutistoimituksessa on väkeä. Ja soitin, muistan vielä, että Sinikka Arteva oli aamu-uutispäällikkönä ja kerroin, mitä on tapahtunut. Siinä meni varmasti vuorokausi, siis ainakin toi seuraavan päivän puolelle, että loppujen lopuksi sitten niin kun mä lähdin liikkeelle toimittajana. Siinä oli myös mieletön rooliristiriita, että me oltiin siellä viettämässä mun äidin 60-vuotispäiviä, koko perhe oli siellä, mä olin tyttärenä, mä olin tätinä. Ja sit pitikin ryhtyä siihen pukea se toimittajan viitta päälle ja sanoa, että nyt mä lähden, ja mä lähdin. Ensin mentiin Phukettiin, silloin oli avattu suomalaisten evakuointikeskus. Tapasin siellä suomalaisia, jotka oli päässyt jo pois sieltä pahimmilta alueilta Khao Lakista. Sitten lähdettiin Phuketista kohti Khao Lakia. Totta kai siellä niin kun se koko kamaluus paljastui siis, ihan niin kun omien silmienkin edessä, että ne isot ruumiskasat siellä juuri oli näille buddhalaistemppeleille pystytetty tämmöiset väliaikaiset ruumishuoneet. Ja sitten kun kiersi niitä alueita, mitkä oli kokonaan tuhoutunut, niin se oli kyllä äärettömän lohduton näky, kun mitään ei ole jäljellä. Mä olin poissa varmaan mun perheen luota, mä sanoisin 4 päivää. Ja sitten tuli jotenkin hirveän myöhään yöllä sitten kotiin ja kävin laittamassa sisko huoneen alta lapun, että tulkaa aamulla herättämään. Ja sitten se oli kyllä, siinä tuli taas ristiriita siinä. Että ne oli tietysti ehtinyt olla huolissaan vähän mustakin, että missä mä oon, että mä olin jotain tekstiviestiä lähettänyt. Ja tietysti se oma perhe oli ihan turvassa ja oli nähnyt jo ja kuullut niin kamalia juttuja sitten siitä, että miten jotkut oli menettänyt kaiken. Se siinä hitaasti, mutta varmasti kyllä aukeni se koko järkyttävä näkymä, että mitä oli tapahtunut ja toisaalta just se, tunnen myös siitä, että miten hitaasti Suomessa oli herätty siihen, että mitä Khao Lakissa oli tapahtunut. Ja kyllä se tietysti on itseäkin vielä nyt 10 vuotta myöhemmin niin kuin painaa se, että ei nuorena toimittajana osannut vielä epäillä, että hetkinen, että nyt kyllä jotain, että nyt täytyy tarkistaa tilanne niin kuin toimittajana aina pitäisi. Ehkä myös se kertoi tosi paljon semmoisesta viranomaisuskosta, mitä myös toimittajakulttuurissa oli, että pomot kyllä niin kuin usko suoraan, mitä suomalaisviranomaiset, jotka ei myöskään ollut siellä paikan päällä, kertoi. Kun tietynlailla sen viestin, joka tuli siitä, että Khao Lakissa kukaan ei vastannut puhelimeen, niin sen olisi pitänyt kertoa enemmän kuin 1000 sanaa sen, että yhtään sanaa sieltä ei kuulu. Tämmöisissä tapahtumissa on myös hirveän tärkeää säilyttää se inhimillinen kosketus niihin tapahtumiin. Semmoinen, että menee lähelle loukkaantunutta tai jopa kuolevaa tai ihmistä, joka on menettänyt, sen voi tehdä hyvin monella eri tyylillä. Sen voi tehdä joko tyylikkäästi tai tyylittömästi. Et se on enemmänkin se hiuksen hieno ero siinä, miten toimitaan. Se on tärkeä keskustelu. On aina tärkeää miettiä sitä, että kuinka lähelle toimittajat saa mennä, mitä me saadaan tänne raportoida. Mun mielestä se Kari Lumikeron haastattelu siitä loukkaantuneesta ihmistä, joka muistaakseni oli myös menettänyt läheisiään, oli siksi tärkeä, että se taisi herättää täällä
sekä viranomaiset että kansan, että nyt puhutaan jostain ihan muusta kuin mistä tähän mennessä on puhuttu. Se ei tarkoita sitä, että kun joka tilanteessa täytyisi tehdä vastaava haastattelu. Se täytyisi kysyä ihan siltä ihmiseltä, joka siinä kuvassa oli, että miltä susta nyt tuntuu, että oliko se. Hänkin voi nähdä ehkä sen suuremman merkityksen siinä. Mä oon sitten itse haastattelu ihmisiä, jotka mä oon sanonut, että haastattelun jälkeen tämä poika kuoli. Onko se reilua se, että koska hän oli kiinalainen eikä suomalainen, niin saadaanko me näyttää se, että tämä niin kuin uutisten etiikan keskustelu siitä, niin siinä ei ole oikeaa eikä väärää, että sekin on aina tilannekohtaista sidottuna se isompaan kontekstiin. Ja varmaan se on semmoinen asia, jota juuri siinä hetkessä ei oikein pysty arvioimaan, että oliko tämä nyt oikein vai väärin. Myöhemmin nähdään se sen arvo, että mikä sillä oli. Ja joskus myös niin kuin henkilökohtaisilla tarinoilla on se todellakin niin kuin isompi kansallinen, historiallinen, jopa kansainvälinen arvo. Ja sillä haastattelulla varmasti siinä hetkessä oli se arvo. Mulle tsunami on ollut hirvittävän tärkeä, mutta myös raskas kokemus tietysti, siis ammatillisesti ja inhimillisesti. Että juuri se, että olisi pitänyt lähteä nopeammin, olisiko pitänyt just toimia eri lailla, haastatella eri ihmisiä, niin sitä kantaa aina mukana. Mutta että mä itse olen sitä mieltä, että se on johtanut siihen, että seuraavissa vastaavissa tilanteissa mä olen osannut mielestäni toimia oikein. Ja se on ollut se mulle tärkein asia siitä.